Joo, työviikko taas täällä ja tuli äsken käyttöön tuolla Mentulla ja oliko se Koistinen niin tää toinen kaveri, niin siellä Loadedin salilla korkkaamassa sali läpi. Melkein kaikki laitteet oli tullut, että puuttuko siltä vielä reilu kymmenkunta laitetta. Oli kyllä tosi hyvä laitekanta ja sattui itse Mentullakin paikalle, niin heti emme menin tietysti nykimään hihasta, että alahan tulla YouTubeen jaksoon, niin sanotaan, että ei sinä mitään, niin pitää vaan laittaa viestiä tuossa joku viikko, niin kuvaillaan siinä kimppareeni ja renkaan. Niin ei mitään, nyt on tuo 8-tuntista yövuoroa, 4 yötä viikossa ja viikonloput vapaat, että vaihtuu vuorosysteemi. Eilen taas yövuoron jälkeen vähän tuossa kaupoilla kävi, niin sieltä löytyi taas herkkuja, nauda sisäpaistii puoleen hinta. En ainakaan itse ruppeen lähemmäs 30 maksamaan kilolta niin lihasta sen verran nuuka, vaikka ehkä rahat vois riittääkin. Mutta eilen tulta taas tarttu varmaan 2-3 kiloa naudan lihaa ja kanoja vissiin 3 kiloa ja 2 kiloa lohta. Ja esimerkiksi mikä hätäällä lohi, niin se on muutenkin on jäänyt vissiin juhannukselta yli, niin 6 € kilo oli tuo lohi ja siitä on vielä puolet, niin 3 € kilo, niin ei ole kyllä pahaa. Täällä on taas pakkaset täynnä lihoja. 70 maksaa eli ostokset, niin se olisi maksanut ilman noita lappuja 140. Taas älytöntä säästö. Mutta ei mitään mieleekään tuosta paistipalasta pikku piffet ja laitan ne tuohon tirisemään. Pihvit naamari ja yövuoroa kohti. Joo, siinä sitä olisi neljälle aterialle, 250 grammaa per ateria. Oi, ei kun tirisemään. Ai. Itse ettei yleensä vaan klassisen virhe, että paistan paistan vähän yli tuonne. Katsotaan jos nyt on sieltä. Semmonen mediumi on hyvä. Katsotaan miten meidän kävi. Tuo pannuhan tuo pikkusen kärisyy. Jännitys tiivistyy. Se on just äkämeleekki, kerrankin onnistu. Ei muuta kuin piffet ääntä kohti ja sitten yövuoro. Voimaa on. Katsotaan vielä huominen enää aika ilmoittautua tuonne Keurakennusliiton SM:iin, niin katsotaan vähän line-upia sitten ja höpötellään kameralle sitten lisää, kun tuo ilmoittautuminen ummessa. Joo, ja tää ei oo hävin kokoinen annos, 40 grammaa riisiä ja noin 250 grammaa nautaa, niin 50 grammaa proteiini. Treenin jälkeen ei oo enää hedelmiäkään, että no hedelmiä joku aamupalalla ja sit on selkä- ja jalkareeni jälkeisellä aterilla hedelmiä, mutta muuten on hedelmätkin nyt karsittu pois. Sitten ei oo treenin jälkeen noita kasviksia, niin ei tää kyllä pitkin vittuille tässä lautasella tää pihvikään. Mut hyvä makunen pihvi, eikä ollu kallis. Miten joitain ihmisiä oikeesti hävettää ostaa jos on näitä puoleen hintaan tai punaisella lapulla näitä tuotteita, niin se on jotenkin häpeä aihe, niin mietin, mie ainakin kun pikkulapsen jouluna kun näkyy tuolla kaupassa näitä, niin eikä hävetä yhtään ja taas säästy puolet rahaa. Ihan sama makuinen liha. Nam. Joo, työviikolla just heräilin tässä ja pieniä muutoksia tehtiin taas tuohon hommaan, että viime viikolla puoteltiin vähän hiilareita poikkeja. Nyt tälle viikolla sitten lisättiin vähän aeropista, niin aamusi on semmonen 15-20 minuuttia aeropista ja reenin jälkeen saman verran, että pari aeropista päivässä.
suoraan sanottuna, että herättyy tää lenkille lähtö oikein kiinnosta, mutta se mikä minua kiinnostaa, niin minä meinasin olla kyllä kireenä siellä lavalla, niin sen se vaatii, että pitää sitä kulutusta olla, niin tirisee se rasva pois. Ei muuta kuin aminot ja vitamiinit naamariin ja aamukäppäily. Et nyt oikeastaan ihan hyviä nuo 8 tunnin yövuorot, että niin kello on nyt jotta mitäs 1:30, jos me oon vaikka 3:00 reenaamassa 5-6 väliin takaisin, niin sitä kerkee vielä, jos nukuttaa, niin ottaa ihan hyvät unetkin sinne ennen yövuoroa. Niin. Ei mitään, hommat edistyy ihan hyvin. Että tänään viimeinen ilmoittautumispäivä tuonne SKL-kisoihin, katsotaan minkälainen line-up sinne tulee. Että spekuloidaan siitä sitten huomenna lisää. Tänään on tuossa puolen yön jälkeen syntymäpäivät, 33 tärähtäs mittari, niin piti käydä jätkille töihin vähän pullaa hakemassa ja mitäs muutakaan kuin punaisella lappuulla. Jaa, on pehmeitä ja tuoretta kamaa. Kieltämättä vähän tekis kuningatar pullavaa kyllä mieli, että tuo on paras tommonen pullapitko mitä maa päälle kantaa. Tee mitään, viehän jätkille vähän herkkuja. Itse hörppäsen kahvit siinä, niin se saapi riittää tällä kertaa. Joo, se olisi SM:n tuo ilmoittautuminen päättynyt ja tuossa näyttäisi olevan alle 90, oliko on 14 ja plus 90 12, että tuo omaakin nimihän komeilee tuossa alle 90, mutta kyllä se vähän näyttää, että plus 90 mennään, että nyt on ollut semmoista 103-104 aamupaan, että väkeästi se 10 varmaan raavita, mutta alle 9 ei kyllä päästä. Että mut joo, ensimmäistä kertaa varmaan koko elämäni aikana on niinku oikeasti itse varma olo lähteä kilpailemaan. Ja paljon on tullut just kysymyksiä, että mitkä on tavoitteet sillä kisassa ja niin edespäin. Niin kyllä meillä on 3 vuotta sitten, kun aloitettiin tämä projekti, niin me silloin mietimme, että sen verran pitää lihasta kerätä saa, että se on mahdollisuus voittaa se kilpailu ja se on nyt vahvistunut. Ja tuossa tammikuussa oikeastaan, niin tammikuussa vähän niin kuin muutama kuukausi niin kuin aloitettiin prepille, niin kuin tiesin sen, että kyllä sieltä lähdetään sitä voittoa hakemaan. Että monihan ei sitä ääneen kehtaa sanoa, mitkä ne on ne tavoitteet. Sillä aina selitellään, että niin, ollaan se paras versio itsestään ja katsotaan, mihin se sitten riittää mitalijaossa. Mutta kyllä me pystyisin suoraan sanoa, että niin, voittoa lähden hakemaan. Se on niin kuin ainut, mihin voi olla sitten tyytyväinen. Vaikka nyt onkin ensimmäinen kilpailu, niin en mie sinne niin kuin häviämään ole lähdössä. Ja sitten ehkä se, miksi on kerrankin niin kuin itse varma olo tähän hommaan, niin me on nyt elokuussa, kuukauden päästä tulee 2 vuotta, että en ole tippaakaan ottanut edes alkoholia ja mitään muita päihteitä. Sitten jos katsoo vähän kauemmaksi tämä homma, niin me on varmaan elämästäni ollut varmaan 15 vuotta eri tasoisesti masentunut ja sitten sitä on lähdetty sitä ahdistusta ja masennusta ruokkimaan noilla päihteillä, niin se on ollut aika helvetin hengenvaarallinen yhdistelmä, että nyt on kyllä mennyt ihmisenä niin paljon eteenpäin kuin olla ja voiko pari vuotta ollut ihan ilman mitään noita päihteitä. Muistan kyllä joskus 6-17 kesässä jossain kotipileissä tuon nuorisopoliisin Marko iässä sanoi, että ei se kuule Mika tuo viina sulle sovi, niin silloin olin kyllä vahvasti eri mieltä, mutta sitten vajaan 15 vuoden päästä minä hiffasin, että ei se ehkä välttämättä välttämättä soviikkaa.
Mut joo, on sitä, se on ollut niin perkeleen hengenvaarallinen yhdistö, että sitä on välillä tuolta käyty tuolta letkuista ja hengityskoneista asti hakemassa sitä vauhtia ja sieltä on onneksi selvitty, että se on lähellä ollut se viimeinen reissu, mutta on kuitenkin päästy siellä nousemaan, mutta tota, kaikkia sieltä ei valitettavasti tuota, niin enää ylös nouse, että se kun tulee niitä jonkunasteisia mielenterveysongelmia, niitä lähdetään sillä päihteillä tuota, niin peittelemään ja tuota, niin hakemaan lohtu, niin siinä ei ole tuota, montaakaan vaihtoehtoa, että miten siinä käy. No just silloin 2019 niin elokuussa tuota, niin löin ne omat korkit kiinni, niin alkuvuodesta oli jo monta vanhaa tuttu, niin vetässyt tuota överit ja henki pois. Ja siinä sitten elokuussa niin eräs hyvä ystävä sitten oman käden kautta päätti lähteä tältä lätkemään. Ja siihen sitten pari kuukautta eteenpäin, niin oma ainut sisarus, pikkusisko vetäisi niin sanotusti viimeisen töötin ja kerkesi itselleen ambulanssin soittaa, mutta se oli tuota niin, se oli jo niin pitkään marinoitu se keho niillä päihteillä, niin tota, sieltäpä ei enää takaisin tullutkaan. Että löytyy tällä hetkellä tuolla, talvisalomäellä on kuopattuna. Niin. Siinä kannattaa jokaisen tota, niin, nuoren miettiä, että mihin sitä lähtee tota, niin sitä energiakanavoimme ja tota, niin, millä keinoin sitä lähtee, sitten, jos on paska olla, niin, tota, niin purkamaan sitä huonoa oloa. Että niissä ei oikein onnellisia loppuja harvoin löytyy. Olen minä niin kuin nyt miettinyt, että tässä voisi itsellä semmoinen kymmenisen vuotta olla aikaa tätä podaushommaa, että minä sitten 43, niin minä olisin elämäni kunnossa. Niin 10 vuottakin tässä oli semmoinen niin perkeleen nopeasti, niin minulla ei ole kyllä niin kuin yhtään aikaa hukattavaksi. Että ehkä minulla en ole mitään päätöstä tehnyt, että minä en ikinä käytä mitään päihteitä, mutta minä voisin ottaa seuraavaksi tavoitteeksi, että minä olen seuraavat 10 vuotta tuota niin täysin raittiina, että se ei vaan sovi tähän podaushommaan millä tavalla, että semmoista. Mutta erittäin hyvillä mielin kyllä tuota niin on nyt kilpailun menossa ja erittäin itsevarmana ja kyllä me nyt voisin sanoa, että nyt me vejään tämän homman päätyyn asti, että minä tuossa 7 vuotta kisasin noissa voimamieshommissakin, niin minulla sanotaanko 4 viimeistä vuotta, niin minulla olisi ollut varmasti mahdollisuus voittaa no lähes jokainen kilpailu. Että ainut oli tuolla Jenkeissä, missä oli sitten ihan koko maailman eliitti, niin siellä olisi ehkä johonkin top 5 olisi ihan täydellä onnistumisella ollut mahdollisuus, mutta tuota, niin siellä putosi sitten putosin vähän tuota, niin tuosta finaalista, kun ei karsintalajit suunut, että finaalilla ei olisi ollut itselle piru hyviä, mutta tuota, niin 4 vuotta minulla oli niin kuin mahdollisuus voittaa kaikki kisat. Ja tuota, niin, minä voitin yhden perkeleen kisan, se oli Ruukin vahvin kyläkisa, se on minun ainut voitto voimamiesuralta ja minä en näe siihen mitään muuta syytä kuin sen, että ne jollain tavalla ne päihteet sotkee sitä päätä sille, että se saa sinun olon niin kuin epävarmaksi ja sinä et pysty täysin luottamaan itseesi ja sillä on aina sellainen pieni epäilys, että tuleekohan tästä nyt kuitenkaan jotain. Että semmoista se oli, että vaikka olevina, tai niin kuin tiesi, että on kovassa kunnossa, mutta sillä oli aina sellainen saatanan takapiru tuolla päässä, että tuota, niin ehkä tämä nyt ei välttämättä kuitenkaan mene tuota, niin, sille, että siellä podiumilla keskellä seisottaisiin. Joo, semmoinen homma siinä on just, että niin itse tykkään, niin kuin, minä tykkään rääkätä itteni aivan saatanasti. Eli ennen, no minä aina reenannut, mutta ehkä sitä niin kuin, rääkkäämistä on tuota, niin, kaiken maailman älyttömimmillä päihteilläkin tullut tehty, että on kyllä välillä ollut tukka niin jumissa, että tota, ei enää tota, niin, usko ihekään. Niin.
Mutta nyt se rääkkääminen tapahtuu vähän toista kautta, että tässä niinku kehonrakennuksessa ajetaan niinku henkisesti ja fyysisesti kyllä ihminen niin äärimmille, että tästä nauti. Mutta se urheilu se on, että minkä avulla sitä itse pääsi ja sitten hiffas onneksi jättää ne päihteet pois, niin selvisi siitä melko syvästä kuilusta. Mutta nykypäivänä saa kyllä apuakin tosi hyvin tämmöisiin päihde- ja mielenterveysongelmiin. Se vaan pitää itse ottaa vastaan, että kyllä pikkusiskoakin yritettiin auttaa vaikka miten paljon, mutta se ei ole omaa halua eikä näe, että on mitään ongelmaa, niin se on sillä täysin mahdotonta. Jos teillä ihmiset on niinku paha olla ja ahistaa ja tälleen, niin kertokaa sitä jollekin, että itsekään oikeastaan ikinä siitä kyllä ulospäin kaikki näytti niin saatana hyvältä, niin itse en kyllä en kertonut yhtään kellekään siitä varmaan niinku 12-15 vuoteen, että vaikka sitä tunti olonsa kyllä niin paskaksi, että olla ja voi, niin puhukaa ihmiset, se on aika terapeuttista. Puhukaa, jos ei ammatti auttella, niin jollekin hyvälle ystävälle, äitille, isälle, pääasia, että puhutte, niin ei tule sitten niitä tyhmiä ratkaisuja tehty, mitkä välillä voi olla sitten lopullisia. Eilen kattelin tuo Jarkko Stenius, päivitteli Insta, että se on kirjoittanut muun muassa nyrkkisankarikirja, että hänelläkin on melko omanlainen ja raaka mindsetti ollut silloin nuorempana, niin kannattaa lukaista semmoinen kuin nyrkkisankari Jarkko Stenius, niin itsekin voi sanoa, että on semmoinen varmaan jonkun sortin addikti, niin siinä Stenius laittoi sitä, kirjoitti sille, että niin jokainen addikti on täysin pitelemätön, kunhan vaan ensin oppii suuntaamaan sen keskittymisen niin kuin oikeisiin kohteisiin, niin se pitää kyllä aika hyvin paikkaista. Nyt tuntuu oikeastaan niin kuin ihan samaa, mitä mie teen, niin mie tiedän, että se tulee, siinä tullaan menemään vielä pitkälle. Että muun muassa tämä voimaa on, mikä alkoi tuommoisesta niin sanotusta sloganista, mutta nyt on rekisteröinyt sen, tai laitoin hakemuksesta rekisteröinyt sen tuotemerkiksi, niin uskoisin, että siinäkin hommassa vielä pääsen pitkälle, että ehkä tämä voima on vielä, niin se ei välttämättä kuvasta sitä pelkkää fyysistä voimaa, että se myöskin kuvastaa sitä, että kuvastaa ainakin itse, kun tämän puhuin, niin sitä, että sitä, kun on tuommoista niin kuin pää on ollut niin saatana sekaisin ja sieltä, kun on sitten noussut ylöspäin, niin silloin voi niin kuin sanoa, että on voimaa on, että ehkä se kuvastaa itsellä enemmän sitä henkistä puolta tuo voimaa on, että tuo sloganihan on otettu aikoinaan tuolta Savonlinnaa Jyry Salila, isot jätkät huuteli siellä, että voimaa on, kun nostelivat ja pikkupentuna siellä seuraili sivussa, niin sieltä se on jäänyt ja sitä on sitten aina huueltu, milloin humala päässä ja milloin selvinpäin. Niin. Mutta nyt tehdään tästä hommasta tämmöinen tuotemerkki ja katsotaan kuinka pitkälle sen kanssa sitten päästä. Ei kai siinä sitten sen kummempia, että mitähän tässä, siinä on varmaan aika tämmöinen syväluoteinen analyysi nyt oli kisatavoitteista ja sen sellaisista, niin ei mitään, tänään on lähdössä voimamiesaikaisia tuttuja morjastaa tuonne Poriin, niin heitetään siinä jätkien kanssa jumpat pitkästä aikaa, niin ei mitään muuta kuin hyviä päivänjatkoja ja voimaa on. Jaas, lähdettäis kattelemaan mitä täältä löytyy. Porin Power Team. Jaas, täällähän on tuttuja Jiri ja Sonia ja Mikko.
viikkoa ja pitäis muuta tänä aamukaa. Joo, 4 sovittiin jätkien kanssa reenit, kello varti yli 4 tässä venään. Nää porilaiset kyllä semmosia persereikiä, ai. No niin, toi noin niin, ollaan tänään täällä Porin Power Team reenailees ja enempää jota Porin murret osaakaan, mutta jätkät varmaan vähän jeesailee siinä. Tänään saatiin Markus Laine ja Krömanin Jiri tänne vieraaks vanhoja voimamiestuttuilta voimamiesajoilta, että ei ole varmaan jätkienkaan milloinhan viimeksi nähty, olisiko 2017. Viime vuonna törmättiin Kokkolassa. Siellä nähtiin kyllä. Joo. Kisatantereella taisi olla vuonna 17 viimeksi nähty. Joo, Markus ja Jiri on kovia noita kevyösarja voimamieshukkoja. Ilmeisesti tänäkin syksynä nyt kisailemaan molemmat menossa. Joo, nyt oli ainakin, että syyskuussa Kokkolassa pitäisi olla ne SCL MM-kisat. Se on niin ainakin itsellä. Mutta kisakausi aloitetaan nyt todennäköisesti ainakin itse aloita tuossa tämän kuun lopussa Torniossa, Kalotivaaran kisa. Niin joo, siellä on Kalotivaaran raivojärjestelmä. Joo, niin jos siitä saisi sitten semmoiseen kisakauden startiin ja Jiri aloitti nyt sitten jo. Näin startasin jo tuossa. Niin siellä kävit jo ensimmäisen voiton hakemassa. Joo, kuten ne ihmettelivät, että millainen porilainen voi olla Lappi-riskiä. Niin kyllä, kyllä. Sitten jo itsellä seuraavat on tuolla sitten Tampereella. Se sitten 17. päivä tätä kuuta kisataan. Joo. Siitä sitten 4 viikkoa, niin kisataan 115 SM:ssä. Ja SM:stä 4 viikkoa, niin syksyllä ollaan Markus kanssa molemmat 90 MM-kisoissa Kokkolassa mukaan. Joo. Mitäs tänään äijillä luvassa reenissä? Mä en tiedä. Mulla on nyt ollut aukeen. Mä oon tavallaan reenein tässä vetänyt. Ja tavallaan tää viikko oli ajatuksena, että mä olisin keventänyt. Mut sit kun laitoit viestiä, että tuut tän reenaan, niin mä ajattelin, että no siirretään viikolla. Hakataan oikein kroppa kunnolla jumiin ja sit ollaan pari viikkoa itketään, kun ei tulokset mene eteenpäin. Ja se sieltä sitten lähtee taas. Kyllä, kyllä. Mitä Jiri ottaa tämän? Ja. Saadaan banaani pois suuntaan. Eikö tää mies ei sano mitään, sillä on kyllä. Mä kävin eilen, kun sä uhosit sitä, että tänään on rintapäivä, niin joo. Mä kävin ottaa se eilen illalla pois alta, ettei tarvi kuvata, että onko siinä pieniä romuja, sitä otetaan. Joo, itsellä on se nää rintahauissa. Joo, niin. Mut et, olisiko tänään itsellä tuo etukyykkyä ja maastavetoa? Joo. Teekö mä sit semmosen kompuaidot hakee siihen, että jos mä tuon noin avusta tuon siihen rintareenissä ja katsotaan läpi, mä pumppaan ite rinnan taas ja hauvikset. Ja joo. Saadaan kunnolla tulehtuu nuo hauvikset ja kyllä. Ja sit kivien nostossa niin, poikki. Niin, joo. Sitten joku oma maksimimaastaveto siihen. Joo. Tällä kun video pääsee, niin täytyy aina kolmonen vetää, joo. Ei siinä muuten ole. Ei mitään, pistä tähän jätkille vielä tuosta kesän kuulevat reenipaajat päälle ennen kuin aloitellaan reenit, niin on punaista ja mustaa tarjolla. En tiedä, tuleeko tappaa. Värinen ei ole väliä, kun se on vaan punainen. Sä haluat mustainen sitten. No, kyllä päästiin ilman kisailua, niin molemmille tuli mieluisa väri. No niin, kiitoksia. Sen takia tässä itsekin näitä vanhoja kisapaitoja käyttää, että joku ostaa uusia paitoja tähän. Että ei vanhoja joku paitoja kanssa tarvitse mennä. Nyt tuli uusi paita, niin lyödään paidan päälle. Joo, ja tosiaan tuolta meikäläisen Instagramista löytyy ohjeet, niin saa tilattua näitä paitoja. Niin pistäkää tilauksia tulemaan. Niin myö tempastaan tässä reenit käymisen. Voimaa! Voimaa! Joo, tosiaan kävi viime viikolla siellä Oulussa tuolla Savolaisen Makeen kanssa reenailen, niin tehdään tänään samanlainen reeni kuin siellä. Niin ihan oikeastaan suoria sarjoja ja jonkun verran sitten pakkotoistoa ja pudotussarjoja. Että jätetään nyt nuo SST-tekniikat tästä rintahaumisreenistä pois. Tehdään nyt muutama reeni näitä tälle, että niin pystyy keskittyä kunnolla siihen liikkeeseen, niin ei muuta, otetaan vähän pekki esiväsytyksessä, siitäpä se lähtee.
Joo, siinä viimeksi nähtiin tuo oikea olkapää haki älyttömästi sitä liikerattaa, että lähti nousemaan tuota sillä Oulussa, kun jumppailtiin, mutta kävi hierottamaan nuo lavat kunnolla, onkin tuo oikea lapa oli sitä lavan päältä jotenkin ihan jumissa, niin nyt se kesti jo vähän paremmin, mutta tuota niin vielä se on vähän hakemista, mutta paranemaan päin koko ajan. Tekee tänään tuo suunnilleen saman reini, mitä itse rintaa hauvista, niin katsotaan miten Markuksen käy. Älytöntä, kun sä joudut sen vetää tuolla hitaasti. Tietysti, joo, ja sitten kun just nostaa ne kyynärpäät ylös, niin se on se maksimaalisen venytyksen. Joo. Tosin tää nyt on vähän kökkö tää backdeck, että ei ihan täyttä venytystä, mutta kyllä se rupeaa käymään sinne rintaan aika hyvin. Ja itsekin, jos mä oon tehnyt jollain tällä, niin ne on ollut vaan semmosia lämmittelyliikkeitä, että saanut vaan lämpöä ja pumppannut vaan, että sen enempää ajattelemat siitä, että mihin se edes osuu. Niin, kyllä. Ja huomaa, että kun nostetaan noita kyynärpäitä ylös ja puristaa, niin ihan, ja sit kun sä tuot sitä hitaasti puristamalla sieltä, niin... Joo, kyllä se muuttuu vähän eri liikkeeksi. Ei tarvitse taas noin kiloilla prässäillä, joten ei puhuta niistä. Joo, reenataan nyt lihaksia, ei kiloi. Joo, tehdään niin. Jep. Joo, siellä alkaa Jirillä olla jo muutama limppu pangossa, mutta pitäis olla vielä miehen tuntia, niin... Kevyyttä kauraa. Jiri, oletko etukyykyssä ikinä niin maksimitestaillut, missä liikkuu? En ole hetkeen aikaa, mutta onko niin kuin joskus aikana painanut vähän enempi, niin kovin setti on 20-2. Joo. Nyt yle 200, nyt viime vuonna 200 asti mentiin maksimissa. Joo. Se semmonen itseen kyllä omia muista. Kahdella saadaan tuon ottaa kolmosen, siinä on minun all time best. Kyllä. Etukyykyssä 2 minuuttia, niin se on kova sana. Joo, kyllä siinä saa jo olla keskiropassa vähän pitoa. Kyllä. Joo, no laittaa pumppaille rintaa vähän. Laittaa pumppi katoa kerrankin. Kyllä. Jaksaako tää jalakarässinä tehdä? Saa, just täytyy vähän kaveri jättää, kun on kaikki siellä.
katsotaan tässä tätä pudotussa. Samalla löylyllä tekee. En muista, oliko vähän pajia täyssä sitten, en muista kyllä paljon puhtia. No niin, siellä alkaisi olla 190 tangossa, kulma ykkönen tai kakkonen, mutta tuota niin, kyllä me lähdetään kolmosta nyt hakkaan. Voimailussa voi jättää vähän varastoon, porihommissa ei myö jätetä varastoon.
43. Äsken kun ei kuvattu, niin onnistui vasta liikkeelle lähtö olisiko viiennellä. Ja nyt kun kamera löytti, niin heti ensimmäisellä onnistui. Se hakkee tuo tuonne olkapäin. Joo. Tää ei mennä tuolla paa kestää. Katsot sä ite vai? Joo, suunnille. Las. Tätä on yks respaus tähän väliin ja sitten puoltetaan vähän painetta. Pääsikö sitä vähän keventää, jos se kestäis tuolla paa? Joo. Yksi reppa. No voi japu ottaa, vaikka ei siinä kun ei saanut kuin 3. Käynyt sallaa jo rintahauvisreenin tekee, että ettei vaan jo ollut tänään tekee samaan. Jotain se yrittää salaa tässä. Joo. Tää on vaan rauhallinen tempo molempiin suuntiin. Ah!
kasvaa. Vaan. Mistä vaan? Jää ylös. Noniin, vielä se yksi. Mitä vaan? Vielä enemmän kyynärin tätä auki. Joo. Se oli vähän vain unovenyt. Hyvä, sieltä. Nyt mä nörrin on. Ja sieltä. Rauhassa vaan. Ei jouta. Näytti, että se ei hyvä millään, mutta kyllä se voi sitä hyytyä. Ei mitään, hyvät setit. Siellä alaks olla 260 tangossa. Oh. 260 joo. No niin, kevyt kakkon. No niin, Jeri! Paketti viukkoa. Veto joo. No niin, täysi vaan. Joo, hele. Ysikymppi seuraava. Joo. Otetaan sinne ykkönen pois. Jos kulkee, niin sit se melkein 300 kuntoa kolkuttelisi. Joo. Paljon Sirio parhaillaan näppässyt? Vähän päälle 300. Paras maastaveto on 2014 Norjassa, tuo 320. Joo, niin me muistelitte joltain niiltä vuosilta se taitaa olla. Silloin, mutta silloin on ollut sit. Treenipaino on ollut se 110, 112. Niin joo. Nyt painetaan enää 99. Kyllä, kyllä. Ne hakee vettä. Joo, vähän vielä Markuksen kanssa ristitaliaan, niin saadaan voijeltua tuo rinta valmiiksi. Joo. Sen itse asiassa katsoin just tuosta hyvästä kulmasta, hyvästä valosta, on vähän tullut jo heti koko. Kyllä. Hyvä ihme reenejä on. Kyllä. Täällä on kaamea lavetti eessä, ei oikein näe mistä kuvaa. Ja onko tänä vuonna Jiri kolmosta ottanut? Ei. Joo. Ei ole. Joo, eli siellä alkaisi olla 3 markkaa tangossa. Nyt joutuu jo vähän yrittää. Helvettiin hyvä. Voimaa. On sitä voimaa. Ugh.
muistaa vaan. Joo, tosiaan vaikeuksia saada kontrolloitua tuota toista lappaa ja muutenkin saa rintaan käymään, niin tehdään nyt yks käsi kerrallaan ja toisella käydä vielä, kun pitää tuosta kohelihaksen päältä, niin siihen löytää tuossa kuuluvaa tunnu. Markuskin vähentää noita voimamiesreeniä, niin äkkiseltä kun hyppää tuota, niin tämmöseen vähän tuntuma podausreeni, niin se on hankalaa kyllä. Itelläkään ei mennyt kuin 3 vuotta, niin sai suunnilleen käymään nuo lihaksen nuo liikkeet. Nyt alkaa pikkuhiljaa suunnilleen napsumaan. Alkuun se oli kyllä äärimmäisen vaikea. Purista vaan. Hyvä. Ai saakeli. Hyvin. Se alkaa olla rinta voijeltu, niin otetaan vähän hauista perään. Joo, se on tosi haastavaa. Kyllä se on voimamies hommista, kun ei rintalihaksella suoraan sanottuna tee mitään, niin ei niitä tule kyllä silleen reenattuakaan. Ja sitten jos reenataan penkkipunnerustakin, niin ei se ehkä välttämättä sinne rintaan osu. Että se on haastava äkkiseltä kyllä lähteä tottumaan. On jo se, että tästä tekee vielä, että tottunut aina vähän ehkä prässäilee niiden painojen kanssa niin. Ja runttaamaan niitä, niin nyt tosiaan niin ei tosiaan parane kuvata, mitä nää on. Mutta se on ihan turha huomaa sen, koska yrittää äsken lämmittelyllä isommalla kuormalla, niin en mä saanut aktivoitua sitä lainkaan tuonne, että se menee sitten kaikille muualle. Nyt kun pudotti vaan pienempää kiloa, niin paljon helpompi hakea se puristus. Kyllä. Ja jumalauke, se tuntuu raskaalta. Joo. Mutta ei se mitään, tässä on ainakin, jos se nyt kisoissa pärjää, niin ainakin jos näyttäisi hyvältä. Niin. Naamalle ei voi mitään, se on tämmönen kuin tullut. Kyllä. Hyvä. Hitaasti vaan.
taas kuvaa. Jes, ja kerta. Puristaa. Hyvä, hitaasti. Auton muutama ylös suoraan. Jes! Ja kerta vielä. Ja ylös. Mitä siinä perkele on jo 40 minuuttia? Ei tää. Tämä on mikään hyvä antaa tuntua. Eikä tämä ole sillä. Tämä ei ole tullut. Mä voin vähän jotain ottaa tai sitten ei saa jos tuntuu nuo venytykset pahalta, niin elää enää se. Ei se, se venyttää tuossa, mutta se on vaan kun on muutenkin niin jäykät ollut. Niin. Elää liian silleen väkin. Mutta mä kokeilen tuossa ja katsotaan, mutta mä luulen, että mulla käy nyt vaan se, että sitten tulee se venytys, niin mä en saa sieltä. Verta pakkautuu kyllä aika hyvin. Joo, ja se on sitten se menee ihan. En mä saa enää niinku ei mitään. Ei tunnu enää missään, menee vaan. Joo. Mä, niin kuin, mä tiedän, mulla portitkin meni niin puppiin. Joo. Käännä vaan. Ei pysty, ei. Joo, alussa tuossa vähän mainitsinkin, että nyt on kovia kevyen sarja huomenmiehiä videolla, mutta ei käyty sen enempää noita saavutuksia läpi vielä, niin mitä on Markuksella uran kovimmat saavutukset tähän mennessä? No, 2017 maailman vahvin miestitteli alle 90. Maailmanmestaruus tuli silloin ja muistan erittäin hyvin, koska itse samassa kisassa hävisin pisteellä tän ylemmän sarjan titteli, että hopeita tuli itselle siellä, mutta Markus nappasi kultaa, kesti säkin lastauksesta, kesti vielä kasettin. Joo, se on pienestä kiinni ja tietysti kilpailijoita, jotka noihin kisoihin lähtee, niin ei siellä kukaan halua mitään harmopaloja kellekään antaa. Ja 16 mulla oli jo se MM-hopea, niin pitihän se kirkastaa 17, mutta joo. Sen jälkeen taisi nousta touhut hattuun, kun ei ole tullut enää. 18 tuli MM-bronssia. 19 katkesti sitten tuo hauisjänne kokonaan ja joo. Se vei iso osan siitä. Sitten oltiin vielä Intiassa kisaamassa MM-kisoissa ja siellä viides ja kyllä, viime kyllä. Vuonna EM-bronssi ja sitä rataa. Joo. Ja niin kuin näette, takki on ihan tyhjä, näistä hommista ei tule yhtään. Mutta nyt on taas syksyllä Kokkolassa mahdollisuus käydä arvokisamitalia kolkuttelemassa. Joo. Oliko syyskuussa kisaa vai? Syyskuussa joo. Joo, se on jos pääset paikan päälle katselin. Yritän saada niin hyvä paketti, sieltä on hyviä aikaa vielä ja paljon pystytään tekemään asioita. Ja yritetään kuunnella kroppaa ja pysyä ehjänä, niin saatais vielä kova paketti lauteille. Joo, kyllä sieltä varmasti syksyks kova paketti tulossa, ei muuta kuin tsemmiin. Kiitos paljon.
Jes, ylös vaan. Hyvin liikkuu vielä muut. Multitaskaamista hoituu myös painonpuutokset ja kameratossa. Kukaan ei ole vielä tiennyt, niin tekstiviestien kirjoittaminen sarjojen välistä kehittää ehkä eniten. Se on tutkittu juttu. Kyllä. Joo, äsken Markukselta tuossa kyselinkin jo tuotani kilpauran aikaisia parhaita meriittiä. Niin Jirilläkin niitä riittää jonkun verran. Kyllä. Monta Suomen vahvimiestitteliä on alla? Alle 105 kilon sarjassa 4 Suomen vahvimiestitteliä vuosilta 2014-2016. 2019 ja 2020. Joo, eli tänä vuonna lähdetään puolustamaan taas mestari. Kyllä, kyllä. Ja viides oli Sakusessa, että saadaan koko käsi täyttä. Kyllä, kyllä. Joo, miten oliko te silloin aikoinaan kierrätti niitä kansainvälisiä kisojakin jonkun verran, niin sieltäkin jotain sijoja ainakin oli, mutta niin oliko podiumpaikka? Kyllä, yksi podiumpaikka tuli, että silloin 2014 Norjassa oli SCL 115 osakilpailu, niin siellä mä olin toinen. Joo. Ja sitten siitä vuosi myöhemmin niin Norjassa oli tuo SCL MM-kisat 115, niin siellä oli neljäs. Joo. Neljäs sitten, ja sitten kerran käytiin Ukrainassa Kirsilä Jarnon kanssa pari kisassa, niin päästiin siellä finaaliin ja oltiin seitsemänsiä. Joo. Vahvi joukkokisa. Jos en väärin muista, niin etkö siellä käynyt Jenkeissä noissa Arnold Classicissakin joku joskus joo. Kisaamassa? Joo. 2015 kausi vähän niin kuin alkoi sieltä. Että joo. Käytiin siellä Arnold Amateurissa. Oliko siellä joku seitsemäs sija vai mikä? Seitsemäs, että mitä siellä oli, kun meitä joku 25 kisaa. Ja joo, siellä oli kyllä kova line-up, että kympisakkiin jos pääsen, joo. Niin ei ole kyllä yhtään häpeämisen arvona. Karkilta päivältä 4 parasta pääsi finaaliin ja ei siitä ihan hirveän montaa pistettä jäänyt uupumaan silloin. Joo. Kyllä, mutta ei mitään. Tänä vuonna puolustaa Suomen vahvimistitteli ja elokuussa, kun oli muistaakseni se kisa. Kyllä, kaikki kynnelle kykenevät tonne. Alahärmän Powerparkki, Power Truck Show, onko se sitten 13. ja 14. päivä elokuuta, niin katsomaan no niin. Kisoja vaan, jos kiinnostaa. No niin, ei muuta kuin tsemppiä kautta. Kiitoksia. Thank you.
Purista vaan. Purista purista. Hyvä. Tänne päin, Mika. Jotain pieniä muhkuroita rupeaa näkyy. Vielä on parantamisen varaa. Olla hauvikset ja rintata puuteltu, niin seuraavaksi lähdetään tuonne temppuradan kimppuun. Viimeinen loppuhaaste. Kyllä, joka jätkeltä nilkat nurin. Ja kausi siinä. Mutta tuota, jätkähän tunnettu myös tuommoista ketteryöstä. Etkö siellä käynyt tuolla gladiaattoreissakin vähän kokeille? Joo. Sain osallistua, oliko se tota... Se taisi olla 2017 gladiaattoreissa silloin mukana, niin joo. Siellä pääsi näyttää. En uskonut, että iso äijä pystyy siellä vetämään niitä voltteja ja kiipeilee pitkin seiniä, kun sen verran oravan vikaa, niin nehän luonnas ihan hyvin ja mukava kokemus päästä sinne. Kyllä. Ei oikein missään muualla vastaavia ratoja löytynyt. Joo. Miten sinä kävi, pääsitkö alkuparista jatkoon vai? Joo, kyllähän mä sinne niin finaaliin asti menin silloin. Joo. Et pääsin siitä ekan kierroksen jälkeen ja seuraavana silloin, että se on ollut ihan mukavaa. Sen huomasi vaan, että kyllä siitä maratonitaustasta oli vähän jotain hyötyä. Kyllä, kyllä. Paljon jäi uraan paras maratoni aika. Tukholma maratoni 2006, niin siellä on se 4.01 vai? Joo. Mutta sitten noita puolikkaita, Helsinki-Tirania ja noita, niin ne on ollut tunti 20 ja semmoista. Et se on ollut niinku selvästi kovempi muu kuin puolimaratoni. Joo, siihen yhteen 20 saa juosta aika rajusti. Saa joo. Se on nyt vaan, että nyt on ollut sillä huomannut, kun maratoniajalta tullut se 15 kiloa lisää painoa, niin se on vähän sillä lailla, että kun käy juoksemassa, niin jonkun verran huomaa polvissa nivelissä. Se ei ole enää niin kevyttä. Se ei ole ihan samaa lentävä askel. Sitten käydään vaan pillaroimassa vähän pidempiä lenkkiä. Kyllä, kyllä. No niin, Janni on täällä ottanut koko meidän reeniajan, että pääsee näyttämään meille tuollaisen temppuradan, niin näytät siihen meille kierroksen myötä sitten perässä, katsotaan kuka on ketteri. Tuossa alusta ja pidetään ison pään. Tuolla isi ei kuullut mitä alussa tehtiin. Ja sanotaan lujempaa, että kuulee. Eli ekaksi mennään se sillaisen narun päälle. Sitten on esperota. Joo. Joo. Sitten tätä sieltä siitä yli. Siinä on. Oho. Se taas on ollut liukas. Tolla ei meitä. No menkää. Mennään. No niin. Eikö tässä pokkilla ole? Jyri menee. Ei. Ei, pelkästään halu. Tsemppiä Jyri. Tähän se tulee olemaan selvästi meidän päivän pahin haaste tämä. No niin. Oho. Tuota, me en tiedä pystynkö me tekemään kokeilla. No niin, Make, näytä sä sitten. Kunnon rytmistä. Ja sitten joku loppujuttu. Kiitos. Kädet on niin pumpisaksi. Ei saa työnnettyä enää mitään.
Eikä mä enää 3 voltti. Pitääks me onnattaa mallia? Ei kauheita mun kädet. Hyvä Mikko. Häppäräppä uskalti tehdä tommosen peruskupyörkeen, ei oo tullu varmaan ihan sitä. Kiitoksia Jannille. Menikö Janni se sillä lailla kun piti mennä? Joo. Hyvä. Pitää vielä 3. Ei 3, kyllä yksi se yksi riitti meille vai mitä Mikko? Kuka oli päivän paras tempurrassa? Kelle menee voi? No. Nyt kannattaa miettiä tarkkaan. Kuka on voittaja? Nyt on vaikea valita. Tasapeli. Isi mies, isi mies. Kyllä voimaa. Voimaa. Kotittain ei voi pyytää, mutta hyvä on. Joo, ei mitään, jätkien kanssa saatiin tässä power-tiimillä Porissa reenit pakettiin. Kaikilla taas mennä treenit suht hyvin, että Jirikin tässä nappasta. Milloin viimeksi 300 nykäsi? Pari vuotta. 2019 joulukuussa. Sielläkin on ollut vähän vaivaa enempi tai vähempi. Niin kyllä se hyvää teki nykästä. Joo. Tiukka oli veto, mutta hyvin taisteltu ylös asti. Kyllä. Markuksen kanssa saatiin vähän vatkaantua tuossa rintaa ja hauvista. Ja itse vielä vähän ottaa tuossa aerobista perään. Rupeaa sen rasvakiriin. Mukava nähdä Mikan kanssa pitkästä aikaa, kun sanoinkin tuossa just, kun mies riisuu vähän paitaa pois, niin olisi voimamies ajoilta, niin tykkäs tuosta herkkuruuasta ehkä vähän enemmän. Mika silloinkin tikissä aina oli. Olihan mie aika tunnettuna semmosena niin sanottuna pienenä nestesäkkinä ehkä jopa. Joo, niin nyt on aika jännä nähdä tässä tällä, kun olen pitkä aikaa nähnyt, niin katsoo miestä, niin aika kiviseen kuntoon on saanut itsensä. Se on kyllä varmasti niinku ilo silmälle itsekin, kun huomaa sen eron, mikä on ollut. Tai helposti sitä omaa kehitykselle sokeeksi tulee, mutta sitten täytyy sitten vaan sitä valokuvista, kun katsoo. Niin, ja kyllä sitä nytkin huomaa 7 viikkoa kisoihin aikaa, niin joka viikko huomaa sen eron, niin se on kyllä niinku, no vaikka itsensä kahtokin, niin se niinku hivelee silmiä, että siinä näet koko ajan sen kehityksen siinä niinku viikko viikon päin. Voimaillessaan se näkee painoista, mutta tässä sitten näkee peilistä, että vähän eri asia, mutta niin on kyllä ihan innolla tehnyt tätä hommaa. Oikein hyvältä se on näyttänyt, mitä tuo tupen kautta seurannut. Niin kyllä. Joo, yritetään vaan saada jaksaa säännöllisesti tehdä video pihalle, niin näkee porukka, että missä mennään. Me ainakin Markuksen kanssa tuohon Mikan menestykseen uskotaan. Joo, kyllä me rankataan Mika sinne ykköseksi. Tuossa ennen kuin reenille lähikin tänne, niin vähän höpisin tuosta tavoitteesta, niin kyllä sinne voittoon lähdetään hakemaan sinne niin SM-kisaa, että ei sinne mitään jämäsijoille lähdetä hakemaan. Samaa varmaan jätkät lähtee omista kisoista hakemaan, ei sinne häviämään kuin lähdetään. Ei mitään, kiitoksia Markukselle ja Jirille ja Jannille reeniseurasta, niin katsotaanpa milloin palataan ensi kerran. Ei muuta kuin voimaa on. Joo, tuli ostettu uusi puhelin tossa ja nyt mä teen tällaisen tosi hienon iPhone 12 Pro unboxausvideo. Tästä tulee tosi magia. Siinä mä nyt aukasin sen paketin. Eikö oo upea? Joo, varmaan 2015 ostin tuon iPhone 6S ja se on ihan hyvin pelannut tähänkin päivään asti, mutta ei enää ole siinä päivityksen piirissä, niin tuo rupeaa olemaan niin jumissa, niin pakko oli ostaa uusi, niin ostin nyt sitten itselleen, olisiko vaikka nyt sitten synttärilahjaksi tämän iPhone 12 Pro, niin. Mennään nyt tällaiset seuraavat 6 vuotta, niin ei tuu kyllä silleen aina ihan viimeisintä huuttoa päiviteltyä, mutta nyt 6 vuoden jälkeen niin pakko oli päivittää, kun ei saa enää päivitettyä tuota puhelinta, niin muuten olisin jatkanut kyllä tuolla ihan täysiä tuolla entisellä. Ei mitään, nyt on lähettävä aamulenkille. Voimaa on.
en nyt oo pappi enkä kanttori, mutta menkää nyt tämän kerran. Joo, aikaisemmin kerroinkin tuosta siskoni kohtalosta, niin siinä on meikellä se pikkusisko. Vähän vajaa 27 vuotta pääsi ja lähti vähän väärille raiteille homma, niin tässä on sitten lopputulos. Joo, tämmönen Toni Viertomanner niminen kaveri, a.k.a. Double T, laittoi tuossa Instassa viesti, että tekee tämmöistä biittiä, että laita videoille soimaan, jos haluut, niin laitetaan nyt soimaan, että voi sopii näihin höpinoihin ihan hyvin, mitä tässä nyt höpisi, niin jos tää nyt kuuluu yhtä koko musiikki siihen, mutta tuuleekin aika rajusti. Joo, eli tuossa aiemmin vähän olikin puhetta tuossa. Mainitsin, että on ollut itsellä vähän noita kaikennäköisiä ongelmia tässä elämässä ja on ollut masennusta sun muuta, mutta sitten on tässä niinku yleensäkin perhepiirissä, kaveripiirissä, lajipiirissä sattunut semmosia ikäviä asioita vähän niinku peruuttamattomia asioita, niin minä voisin vähän kerroa sitä omasta siskostakin, että se vetäisi ne överit, niin voisi siitä kertoa vähän tarkemmin, että mietin kyllä pitkään aukaisenko asiaa, mutta sitten mietin, että jos aika paljon tätä nuoria katsoo, jos yksikään nuori ottaa tästä niinku onkeensa ja vähän miettii noita asioita, niin silloin tällä höpinällä on niinku jonkunnäköinen tarkoitus sitten Ei hävetä kyllä niinku yhtä kertaa, että tiedät, että tämmösiä kohtaloita on paljonkin, että sisko muutti joku vajaa 18-vuotiaana tuonne Lahteen ja se nyt rupes huomaamaan heti alusta asti, että ei sitä oikein mitään tuu, että opintotuet hävisi tililtä samantien ja vuokrat jäi maksamatta ja ehkä kerran vuoteen näki sisko, että ei paljon jouluna ja muunakaan juhlapyhinä paljon kotona näkynyt ja välillä sitten soitteli, pyyteli rahaa, yritti myyä jotain läppäreitä minullekin sun muuta ja sit se rupes menee siihen, että välillä oli viety M1 lähetteellä tuonne psykiatriselle osastolle ja siellä muutaman päivän vähän latauksessa ja siellä käytiin sitten kattoon ja mut sielläkään sitten ei voi pitää väkisi, jos siskollakin oli vähän se, että se ei nähnyt itse, että hänellä olisi mitään ongelmaa. Ja ei siihen oikeasti muutenkaan saanut tässä aikuisiällä. Se ei oikein sisko saanut elämästä kiinni missään vaiheessa, eikä siihen pystynyt minkäännäköistä semmoista suhdetta luomaan, niin kuin nyt ei yleensäkään päiheongelmaiseen. Että ja siinä sitten muutama, tästä on varmaan se viitisen vuotta, niin siitä paljon uutisoitiin lehdessäkin tuossa Orimattila kohdalla vitostiellä, niin nyt alkoi jo toiset biisit soimaan. Orimattilan kohdalla, niin siinä oli uutisissa luki, että sisko oli jonkun äijän kanssa ollut autolla sitten ajelemassa ja tämä ei ole jostain syystä seonut siinä ja ajanut sen auton paskaksi siihen keskipientareelle ja siskot oli siinä ainakin lonkka murtunut ja sitten oli noussut autosta ja lähtenyt sitä konttaamaan, niin mietin mistä se oli se äijä seonut, mutta se oli niinku yrittänyt sitten puukottaa sisko hengiltä. Ja siihen oli niinku sattunut moottoripyörä poliisi paikalle. Niinku se on ollut silloin niinku sekunneista kiinni, että se on just oikealla hetkellä siihen sattunut ja se on yrittänyt sitä miestä käskyttää siinä, niin se on vaan yrittänyt hakata sillä puukolla siskolla hengen pois. Ei auta käskytys, ampunut jalkaa, sitä ei auta sekään. Niin siihen se oli joutunut ampumaan sen miehen ja se on kuollut sitten siihen
kuollut se mies siihen siskon päälle ja tuota niin tuota. Että muistan silloin kun elin tuolta niin Helsingistä työreissulta kotiin sinne Keskipientareella oli tuota niin kynttilöitä tuotu niin tämä miehen muistolle, että ei varmasti ole hänenkään läheisistään tuota niin kovin hyvältä se tuntunut, että ehkä ilman päihteitä sitten tämmöistä tilannettakaan ei olisi ikinä päässyt tulemaan. Ja, mutta itse piti olla silloin kiitollinen, että tämä poliisi kuitenkin niin teki mitä piti tehdä ja tuota, niin pelasti sen omaa siskohengen. Että silloin voisi sanoa, että niin kuin, siskolla kyllä meni ne 8 kissa elämää siinä kerralla. Ja sitten ollut oikeastaan pitkäkään nähnyt ja meni sairaalaan kattoon, niin se oli ainut kerta, kun sisko sanoi, että tuota, niin, nyt loppuu tämä hänen tuotani sekoiluja, mutta eipä se sieltäkin sitten karkas ennen aikoja sieltä sairaalasta ja lähti taas omille reissuille ja siitä vuosia vieri ja aika harvoin sitä nähtiin ja sitten tuota niin ei ollut ennen kuin sisko sitten kuoli, niin en ollut monen kuin katsellut missään yhteydessä, mutta yksi sunnuntai luin tuosta Iltalehdestä Lahdessaan joku jotain puukotettu, niin laittoi siskolle viestiä, kun kaikki kondiksessa. No se ei vastannut siihen, niin maanantaina kysyin mutsilta, niin siltä oli numero taas vaihtunut, niin lähetin maanantaina siihen toiseen numeroon, niin se maanantai-iltana vastasi, että joo, kaikki on ok. Sitten tuota niin mutsikin oli sitten tiistainpäivänä, kun varmaan kun sitä numeroa kysyi, niin soittanut sitten pitkästä aikaa siskolle ja kyseli, miten menee silloin tiistaina puolilta päivin. Ja sisko oli sitten ihan hyvin. Mutta sitten tuota, silloin tiistai-iltana olin tuo entisen muijan kanssa, paistelin kotona entrikotte pihvit sinne ja sain pihvit lautaselle, niin mutsi soittaa, että nyt on tapahtunut niinku hirveitä asioita, että tuutko käymään tässä hänen luona ja mietin niin heti sitten, että mitä siinä on tapahtunut. Ja ei siinä poliisista oli käynyt sitä sanomassa, että sisko on löytynyt sitä joku taloa eteisestä, on itselleen kerennyt just ambulanssi soittamaan. Ja tuota, niin, mutta niin paljon oli sitä kemikaalia rapassa, varmaan 5-6 eri ainetta ruumia vastoitakirjassa, niin ei sitä enää saatu käyntiin siitä. Että itse oli silleen kyllä osannut jo siihen vuosikausia varautua, vaikka sitä ei koskaan toivonut, mutta tuota, niin se nyt vaan on niinku fakta, että ei tuommoisella hommalla, kun sillä ei kovin pitkälle sitten loppupelissä niin pääse. Se meillä on eri isät, niin tuo pikkusko isä sanoo silloin, kun se sattui se puukotusjupakka ja meinas henki lähtee, että silloin kun tulee vahingon korvaukset, niin tuota niin tytöltä lähtee henki ja tuota niin vahingonkorvaukset tuli silloin 2019 kesällä. Just kerettiin siitä jonkun muutamia tonneja siirtämään. Hän siirti isälle, se saatiin siirrettyä poikkeen. Siitä meni 2-3 kuukautta, niin se oli henki pois. Ja niillä rahoilla, mitä tuota niin, oli isälleen siirtänyt, niin saatiin just maksettua nuo sisko hautajaiset. Et se kannattaa niinku nuorien käydä miettiä siinä vaiheessa, kun se rupeaa niinku tulemaan niitä päihteitä kuvioihin ja tuota niin luulla, että ollaan niinku kovia jätkiä, kun vedetään niitä alkoholia, kannabista ja päihteitä, mutta siellä rupeaa sitten pyöriä jossain vaiheessa samoissa piirissä tätä kovempiakin tavaroita ja sieltä ei sitten kaikki ei tuota selviä voittajina. Tuota niin, tuommoista se on niinku oikeastaan se on se elämä päihteiden kanssa, että läheiset on helvetin huolissaan koko aika, niin päihteiden käyttäjä ei saa minkäännäköistä kontaktia. Sieltä ei valitettavasti oikein voittajia tuu noista hommista, että niin se on
muutama vaihtoehto, joko se on hauta, vankila tai sitten joku mielenterveysongelma, pahimmassa tapauksessa joku elinikäinen, esimerkiksi skitsofrenia on monellakin tutulla puhenut noiden päihteiden takia ja siitä ei niinku, onko ihan yksittäisiä prosentteja, ketkä siitä niinku paranee kokonaan, mutta se on semmoinen elinikäinen hoito, kun semmoinen pääsee puhkeamaan. Tuota, niin en mie mikään niinku jeesustelija ole, että itsekin on, en ole ihan välttämättä parhaita polkuja kulkenut, mutta nykypäivänä on sen verran sitä järkeä päässä, että vähän niinku voin kertoa, että miten ei välttämättä ei kannata toimia. Tuota, niin miettikää nuoret, mitä siltä elämältä haluaa, että se siinä teini-iässä rupeaa niitä ratkaisuja tapahtumaan, että haluatko, että sinusta tulee huippu-urheilija, haluatko, että sinusta tulee tuota, niin, narkkari, haluatko, että sinusta tulee niin kuin viimeisen päälle opiskellut joku tuota, niin, uraohjus vai joku yrittäjä vai mitä siihen niin kuin elämältä haluat, että miettikää näitä asioita silloin, että semmoista. Ei kai tässä muuta. Tuotani, aamukahvit naamariin ja salia kohti. Ei se auta, kun life goes on. Voimaa.